Uy, hieno kuva. Let's go. Mä en kerkeä katsoa MM-uintia ennen kuin lähtee SM-uinteihin. Onko siellä ja Iina? Vitsi, että te ollaan tyylikkäät kuvat. Otetaan vähän kahvia tähän jännitykseen. Mä mennään kahvia. Ei mä pitti sokeria! Mitä? Ei! Tälle painealla murtuu ihan täysin. Voi helvetti. Hyvä, Iidan pukuja vielä revenny. Hyvä näköinen startti oli kummaltakin. Iidalta tosi hyvä startti. Hyvä! Helppo! Meillä on siellä Veera vielä, että vähän jännitetään, mutta... Hyvä Iitu! Tuli kyllä jengi ihan saakelin tasaisesti. Onneksi Veera 9. Tippuu, kyllähän tippuu tuosta pois. Oi! Oi! No, Iida, iltaa Valheuman kanssa. Sama laji. Lähtee dominoimaan. Siellä on hylätty sitten... Hei! Ei, sieltä lähti hylyn kautta ja Veeran kanssa jatkossa. Ei mitään hätää. En edes niinku ressannut tätä. Mä tiesin, että tässä käy näin. Let's go. Kummatkin tytöt MM-finaaliin. Huikeeta työtä tytöt. Nyt on niinku, mä oon niin motivoitunut uimaan kovaa kanssa. Tänään S-mitalit paukkuu. Katsomaan, onko sulla jammerit ja jalat, mä katsoin treeni. Mä luulin, että mä tulin ajoissa altaalle, koska mä halusin vetää kisan verran aikana yhden startin sitä rinulia varten. Niin jengi kertoi tässä nyt, että meillä onkin se viesti heki ekana lajina, eli mä oonkin ajoissa. Mut kisan verran loppuun mä kerran tekin sitä starttia, niin mä menin treenaan sitä starttia tuohon viestiin. Mä luulin, että se on lopussa se viesti, mutta onneksi mä tulin nyt ajoissa. Tässä on Jyväskylän Aallon viesti ykkösjoukkue Mia Pentti, Jenni Moisio ja Vinski Markus. Ja mä. Make ei toivottanut meille onnea, koska me ollaan kaikki Mian tulipalloissa JSL:ssä, niin täällä on kova pistepotti tarjolla. Joo, olen. Puoleton tuomari. Ronsille! Martta Aallo, ensimmäinen henkilökohtainen Suomen mestari. Martta voitti 100 rintaa. Aika kova. Wow. Suomen paras. Meidän Martta. Onneksi olkoon.
Siis mä oon oikeesti yllättynyt, että tuo rinuli tuli noin lähelle ennätystä. Tässä on syksyllä ollut vähän kaikenlaista, niin en odottanut, että mä oon noin kovassa kunnossa. Ja mä enemmänkin näen nää kissaat silleen välietappina, että mä oon vasta ruvennut pääsee tuohon rinulin makuun. Muistan, että miten sitä taas uijaa. Ja siinä on paljon kehittämistä vielä. Tässä on hyviä vuosia vielä mulla tulossa tuolla rinulin parissa. Ja otettiin muuten viestibronssiakin tuossa noin meidän joukkueen kanssa. Se oli kans ihan huikeeta. Näistä tuli hyvät kissaat. Onneksi se polvi ei mennyt, niin päästään nauttimaan. Tuli tuolta tänne isolle kylälle tuolta maalta etsiä meikä pojalle uudet kengät. Kauppa nimeltä Kicks. Onko se kengäkauppa? Ei, se on meikkikauppa. Tää on kuin lapsi karkkikaupassa. Miten valitset näistä kaikista? No ei löytynyt kuin stadiumi, mutta katsotaan, jos olisi parempi tarina kuin Jyväskylässä. Kyllähän täältä näitä kenkiä löytyy. Se olisi tällaista perus Air Maxi. Hirveen alennus oli. 69 euroa. Kokeile, jos Intersportissa olisi parempi tarjonta. On kyllä niin tylsiä. Valkoista mustaa. Sika vaikea löytää miehillä kenkiä, missä olisi vähän niin kuin värikkäämpää. Ihan persiästi. Mä nyt päädyin näihin. Pirun mukavat kävellä, mutta vähän aika tylsät. Mut kivijalkaliikkeestä, niin Suomessa hyvien lenkkareiden löytäminen. Tää sellaista hienoja, ihan mahdotonta. Tässä valossa vielä näkyy paremmin. Mulla oli aamulla satasen rinta ja mun tavoitteena oli päästä iltaan sellaisella tosi kevyellä uinnolla, ettei tuu happoja. Ja siinä onnistuttiin 1.099 ilman, että niinku tuntui jaloissa yhtään. GPS mulla oli vähän se vika, että aamulla oli kovaa, niin mä olin illalla ihan poikki. Nyt päästään freshinä uimaan ja projekti alle minuutti. Nyt se menee, mulla on kova luottamus. Meikä vaan chillaa tässä ihan rauhassa. Väin heittää tuolta, sä oot muuten 10 vuotta mua vanhempi. Kiitos. Niin muuten onkin. Ei ollut tarkoitus loukkaa. Mä kysyin Martalta, tarvitsi kyytiä. Tyyppi on syönyt joku 30 minuuttia. Mä tulin syömään tähän niin kuin Martta oli syönyt puolet. Ja se syö vieläkin. Mä en päästä ikinä lähteä. Sitten Martta vielä ehotti, että voinko mä ajaa? Ja sitten se kertoo perään, että se on ajanut seinään joskus. Tää ilmeisesti ei ollut kauhean julkista tietoa. Mutta on semmonen hippaasu. Martta, silloin kun sä hippaasit sitä seinää, niin näyttikö se auto tältä? No niin, mun kisojen päällä on uitu, eli 50-100 rintaa, ja nehän meni tosi hyvin, hyviä aikoja. Winstonin melkein ennätys, se yllätti, ja sataisen rinta ei nyt mennyt ihan alle minuuttiin, mutta se on kyllä tulossa sieltä. Ja varsinkin, kun mä en ole reenannut ihan hirveästi tässä syksyllä, mä oon ottanut tosi chillisti, tehnyt paljon sallia,
paino on noussut tosi paljon. Mä painan tällä hetkellä 11 kiloa enemmän kuin normaalisti kisapainossa. Niin siihen nähen saa olla kyllä tosi tyytyväinen tohon vauhtiin, mitä mä nyt uin. Mutta siitä huolimatta mun päällimmäinen ajatus eilisen satkun jälkeen oli se, että vitsi, jos mä vaan olisin reenannut enemmän ja olisin vähän pienemmässä kunnossa, niin mä pystyisin uimaan kovempaa. Ja tässä on se ongelma, että kun mä oon niin kilpailullinen, mä haluun niin kuin kehittyä koko ajan, tehdä paremmin. Ja kilpaurheilijat on ominaista, että tunnistetaan ne syyt, miksei vaikka uinu tosi kovaa. Ja tässä ne nyt on ihan selkeät, että kun ei ole vaan reenannut. Niin se on vaikea tälleen kissoissa, vaikka pitäisi periaatteessa olla tyytyväinen näihin suorituksiin, niin se vaan on siellä takaraivossa, että kovemmalla reenillä olisi pystynyt uimaan kovempaa ja sitten pystyisi tehdä ennätyksiä, pystyisi olemaan korkeammilla sijoilla. Ennätysten tekeminen tälleen vanhemmalla iällä ei tule ihan itsestään, eli nuoret siellä, silloin kun teille tulee ennätys, muistakaa pysähtyä ja arvostaa sitä. Se tarkoittaa sitä, että olette tehneet asioita oikein, te olette kehittyneet, te olette parempia ja jossain vaiheessa se ei enää ole helppoa. Mutta anyways, mulle tuli sellainen fiilis, että vitsi kun pääsis vaan kotiin treenaamaan ja se on ehkä ihan hyvä, koska mulla nyt koko syksyn oli sellainen tosi höntsäolo. Mä en niin kuin jaksanut reenata, mä halusin ottaa vähän iisimmin olympiadin jälkeen. Välillä on hyvä myös chillata. Nyt sen chillauksen aika on ohi. Mä kyllä rupeen keväällä reenaa vähän enemmän altaan puolella. Nyt ainakin niin kuin on halua uida kovaa, treenata ja kehittyä, niin sehän on kaikkein tärkeintä. Aamulla rutiineihin kuuluu, että ripii näistä kinkuista nämä reunat tälle irti. Sitten sen jälkeen se voi laittaa tähän leivälle. Mikä niissä reunoissa on vikana? No vähän ällättäviä. Nämä juustot, niin näissä on tää yksi reuna. Tää, mikä pitää leikata pois. Okay. Siinä on tota tommoista kuvioa. Joo, ällättävää, niin sitten se pitää tälleen. Ja sitten näitä voi syödä. Hyi että. Niin. Kuvottava. Ja mut sit kurkut menee. Kurkut menee ihan tälleen. Okei, okei, okei. Siinä on Martta Ruuskan sellainen aamupalarutiini. Mutta seuraa parasta iskeä, että tekee tää mikään antio tää. No niin Mia. Kylläpä tää hitaasti suumaa. Tää Teemun. Me vaan tehdään tänne behind the scenes -materiaalia. Ne collab. Tervetuloa tänne SM-alueelle. Sä oot soittanut 2 putkia, tää on mun. Kivi voitti paperi. Let's go! Mä sain tällasen. Jännittävä Liistan perhe-finaali. Nallan tytöt siellä. Mia, Selma, Jenni. Jennillekin ensimmäinen aikuisten arvokisamitali. Hyvä. Meillä ei Markkasen kanssa todennäköisesti ole tässä vaiheessa meidän uraa enää vahvuus ja tokaamista. Se jättää vaan yhden vaihtoehon, että pitää aloittaa täysiä.
Tää on selvitmistaistelu. Meidän vanhojen ukkojen viesti. Tai vanhat ukot ja Julius. Meidän jäsen, viimeinen jäsen hukkaskaan maat. Otanko yksi sellainen haippi tota... Tiimihaippi. Lähetäänkö tekee aalto ja sitten noustaa aalto? Jep! Ei päätetty mitään huuta, mutta oli ihan hyvä. Pieni viikko. Pika 15 äänes. Oot tekemässä viestivaihtoja. Me ei kuulu sellainen monkia. Mä opetin sieltä perusta. Uskomatonta suorittamista. Ihan huikeeta. Meidän ankkuri oikein. Aalto. Sitten nyt katsotaan, mihin yltää. Finaali lähtee. Tää oli vasta kylmä erä. Saa nähdä. Top 6. Sitä lähdetään hakemaan. Nice. Uskottiin Aallon äidin, äijät hoiti. Valmennusjohtikin hyväksyy. Hei, mun kisat oli siinä. Kiitos. Kiitos Mikko. Mun kisat oli siinä. Mä olen kotimatkalle. Tää oli erittäin hyvä lopettaa. Ei mulla sitä viin palkkaa, eli ruokalippua. Mä annoin makeleen ruokailun, kun se on valmentanut niin hyvin. Yhden aterian sai 3 päivän työstä. Niin 3 vuoden. Niin 3 vuoden. Nuoret fanit halusivat olla vlogissa. Okei. Ja semmonen homma, että Suomen mestarit leipoo aina korvapuustoja valmentajille. Pelkkinä kohtana tästä pitää tehdä jo. Kausi kun aloitetaan, niin me juodaan kahvet ja korvapuustit korvutella pelkkinä. Mä aloitan tiputtaa painoa ja sitten mä tajuan, että ei et mun tarvita herkistelee SM, että mä mitään sairaan, että voi ruveta myöhemmin. Ihan epätoivoisena joku syystä salaattia parina kertaa, että ei jumalauta, että se on mitään järkeä. Paino nousi 11 kiloa ja ne SM:t on tippunut. Vähän nesteillä, kun ei syönyt niin paljon. Vähän käännös on hidas, mutta... Martti sanoi, että mä en voi julkaista tätä.